Martat ovat 120 vuotta, Keski- ja Etelä-Pohjanmaan piiri 90 vuotta, Tuija 50 vuotta. Nyt on suuri juhlavuosi. Olen niin ylpeä voidessani olla Martta-järjestön puheenjohtaja. Sillä harvapa järjestö voi ylpeillä sillä, että se on tehnyt 120 vuotta työtä ja sen arvot ja toimintatavat ovat yhä tänä päivänä yhtä ajankohtaisia kuin aikaisemmin. Ja harva voi ylpeillä sillä, että sen toiminta on alusta lähtien ollut naisia vahvistavaa, voimaannuttavaa, emansipatoorista. Eli sitä, mitä empowermenttina kehitysyhteistyössä niin kovin pitkään ja tehokkaasti on viime vuosina yritetty ajaa. Ja vielä harvempi voi ylpeillä sillä, että sen toiminta naisten parissa on ollut niin radikaalia, että poliisi on istunut ensimmäisissä kokouksissa paikalla. Martat ovat tätä kaikkea. Marttojen perusydin oli siinä, että kun me vahvistamme naisen ja naisen osaamisen, me vahvistamme perheen. Ja kun me vahvistamme monta naista ja perhettä yhdessä, me vahvistamme yhteisön ja annamme tälle yhteisölle, perheille ja naisille tilaisuuden pitää hyvää huolta taloudesta rahamittarilla, taloudesta kotitalouden, siisteyden, puhtauden ja hyvinvoinnin mittarilla ja taloudesta ruokatalouden mittarilla. Tässä samassa yhteiset aatteet ja ideat, arvot leviävät. Martoille on aina ollut tärkeää rakentaa Suomea, suomalaisuutta ja parempaa tulevaisuutta kaikille. Marttojen ajatuspiiriin on siis kuulunut alusta lähtien periaate, ei suuria puheita ja julistuksia, vaan pieniä sinnikkäitä tekoja joka paikassa, kylässä, eri puolilla Suomea. Yhteistä toimintaa sen eteen, että saamme parempaa ruokaa, parempia koteja, siistimpiä lapsia, koulutettuja lapsia, osaavimpia naisia ja parempia naisten vaikutusmahdollisuuksia ja taloutta. Tällä samalla hengellä me menemme yhä edelleen 120 vuotta myöhemmin. Kaiken lisäksi Martta-toiminta on, niin kuten hyvin tiedätte, mahdottoman kivaa. Me teemme hyvää itsellemme. On mukava tulla yhteiseen Martta-iltaan. Se on maailman konstailemattomin paikka, jossa ihmiset tulevat itsenään, antavat itsestä, ovat reiluja, aitoja ja kohtaavat aidosti toiset ihmiset. Auttavat ja innostuvat. Jossa voi oppia uusia asioita kaverimartoilta, jossa voi itse jakaa omat pikkuvinkkinsä ja jossa voi innostua ja tehdä yhdessä maailman parantamista, kakkua tai sukkia. Mutta sen itselle saamisen lisäksi martat antavat muille. Sille toiselle martalle, jolta minä saan. Sille toiselle ehkä iäkkäämmälle Martalle, joka tarvitsee keskustelua ja kohtaamispaikan ja ehkä kaverin hiukan jeesimään arjen pärjäämisessä. Martat antavat myös siinä toiminnassaan muille perheille, kodeille ja muulle yhteisölle. Ja martat antavat laajemmin kylälle ja kotimaalle. Se antaminen on meidän koulutuskurssejamme syrjäytymisen estämistä, viljelyn osaamisen edistämistä. Sitä, millä me autamme muita ihmisiä elämän vaikeissa tilanteissa tai taitojen uupuessa pärjäämään paremmin. Mutta martat parantavat myös maailmaa. Näiden kaikkien pienien tekojen kautta. Mutta myös sillä voimalla, millä tartuttiin aikanaan Suomen itsenäisyyteen tai nyt sitten köyhyyteen, osattomuuteen ja ilmastonmuutokseen. Martat muuttavat siis Suomea paremmaksi ja kehitysyhteistyön ja muiden yhteistyöverkostojen osalta myöskin omalta pieneltä osaltaan maailmaa paremmaksi elää. Aikamoinen mittakaava mukavasta ja minusta maailmaan ja parempaan tulevaisuuteen. Ja näihin elementteihin, tähän juureen rakentuu myös Marttojen tämänhetkinen ja tuleva strategia. Tästä vahvasta perinteestä ei ole tarvinnut poistaa mitään isoa palasta
tai tuoda mitään uutta, täysin erilaista ajattelu- tai toimintatapaa tilalle. Se on lähinnä päivittämistä ajan haasteiden ja ajan viestintä- ja toimintamuotojen, viestintäkeinojen ja toimintamuotojen mukaan. Se on sitä, että nyt kun puhumme ruuasta, puhumme samalla tapaa siitä, että ruoan pitää olla taloudellista. Pientäkin pennien ja senttien on riitettävä. Sen on myös oltava terveellistä ja turvallista. Näin aina. Nyt siinä lisänä on myöskin eettisyys. Maataloustuottajia kohtaan, jotka ovat tienistinsä ansainneet, tai kehitysmaan tuottajia kohtaan, tai työntekijöitä kohtaan, tai niitä eläimiä kohtaan, jotka päätyvät lihapullaksi lautasellemme. Siinä on mukana myös ekologisuus. Nimittäin se lehmänliha tai broilerin liha toiselta puolen maapalloa ei ole siltä hiilijalanjäljeltään, riippuen ruokinnasta, kuljetuksista ja monista muista asioista, välttämättä ollenkaan se sama kuin lähellä tuotetun, ulkokasvatetun, luomu- ja luontaisella reulla eläneen vaikkapa naudan lihan hiilijalanjälki. Tuomme siis tietoa siitä, miten omilla valinnoillamme voimme torjua ilmastonmuutosta. Onhan ruoka yksi keskeisimpiä ja helpompia meidän arjen keinojamme ilmastonmuutoksen torjumisessa. Ja se on helppoa ja hauskaa. Laatua, luomua, läheltä, kauden ja sesongin kasviksia, paikallista kalaa, mieluummin järvikalaa. Ja sitten kun sitä lihaa ostaa, niin että se on eettisesti lähellä tuotettu. Ja tällä Martta-reseptiikalla me tietysti teemme siitä kohtuuhintaista ja herkullista ruokaa, koska kukapa meistä ei haluaisi syödä hyvin. Ja näillä keinoilla, paitsi tekemällä itse ja toisten Marttojen kanssa parempaa ruokaa, me voimme kannustaa kuntia julkisiin hankintoihin samanlaisista aineksista. Niin, että myös ikäihmisemme palveluasunnoissa tai lapsemme kouluissa ja päiväkodeissa söisivät hyvin turvallisesti, terveellisesti, mutta myöskin eettisesti ja ekologisesti. Samat viisaudet vaikkapa oman kodin ylläpitossa, miten kannattaa itse tehdä tekstiilejä, jos on taitoa, miten niitä kannattaa huoltaa hyvin, pestä hyvin ja valita pitkäkestoista laatua, ovat yhä edelleen kunniassa, itse asiassa enemmän kunniassa kuin pitkää aikaa, kun tekstiilit tulevat olemaan suuri, merkittävä ilmastovaikuttaja lyhyen käyttöikänsä ja valmistusprosessiensa vuoksi. Martoilla on tähänkin neuvonsa ja osaamisensa. Ja sitten se kolmas, ketään ei jätetä ja ketään ei syrjitä. Minua vaikutti erittäin suuresti historian tietoisiin Martta-puvusta ja siitä, että ideana oli se, että kaikki lähtevät samalta viivalta, ovat niitä aitoja Marttoja, jotka kunnioittavat ja kohtaavat toisensa. Emme siis erottaudu tai asetu ylemmät tai alamme alemma vaatetuksen vuoksi. Siksi on mukavaa ja tärkeää pitää esimerkiksi Martta-tunnuksia, Martta-paitaa tai liinaa, silloin kun tilaisuuksissa käy. Samalla tapaa me haluamme toimia nyt ja tulevaisuudessa suomalaisessa yhteisössä niin, että ketään ei jätetä. Me olemme paikalla niin verkossa kuin myöskin siellä kylässä, pihalla ja lähiyhteisössä. Me olemme valmiita auttamaan niitä läheisiä ihmisiä vinkein, neuvoin ja käytännön avuin, jotka tarvitsevat apuamme, vaikkapa ikäihmiset palvelujamme. Mutta me olemme myös valmiita torjumaan syrjinnän ja auttamaan ihmisiä silloin, kun he joutuvat jostakin syystä jossakin päin tilanteeseen, että syyttään ja suottaan, heitä syrjitään, katsotaan kieroon tai asetetaan huonompaan asemaan ikänsä, sukupuolensa,
uskontonsa, ihon värinsä, taustansa, seksuaalisen suuntautumisensa tai ihan minkä asian vuoksi vain. Sekin on tosi marttautta. Ei siksi, että minä valitsisin jotakin toisenlaista elämäntapaa, vaan siksi, että me haluamme kohdata kaikki ihmiset silmästä silmään. Siksi, että me haluamme kunnioittaa kaikkia ihmisiä. Siksi, että me haluamme yhteiskunnan, jossa kaikilla on edellytykset pärjätä. Ja siksi, että me haluamme rakentaa ihmisarvoisen, elinkelpoisen maailman, jossa me tulemme toimeen toinen toistemme kanssa. On hienoa olla Martta. Nyt onnea joka ikiselle Martalle sinne ja tietysti juhlivalle Marttapiirille ja miksei vähän Marttaliitolle.